vuotta sitten. Tämä mies, Tarmo, kahden lapsen isä, yhden naisen aviomies, katosi mysteeksisti penkillä käydessä. Nyt kuitenkin hänen ruumiinsa on löydetty. Vieläkään ei tiedetä tarkkaan, miten Tarmon kävi. Tämä on Tarmon tarina. Vittu homo! Pillipää! Rasvalle! Hiljaa! Hiljaa! Tarmo. No hei Tarmo, täällä Aaron, terve. Mulla olisi tästä meidän panttivangista, että Soron vähän ärsyttää mua, niin voisiko tulla tänne tappaa sen? No hemmetti vielä, eikö sä itse pysty? No en mä oikein pysty. Voisiko se silti tulla? No en mä voi sinne tulla, mä oon lenkille ja mä oon eksynytkin tänne. Mun pitää varmaan mennä kysymään neuvoa, että missä mä oon tuolta talosta. No tuun nyt, mä... Eikö nyt vois? En voi, vitu rillipää! Okei. Okei, mitä? Okei, mä teen sen. Teet minkä? Mä tapan sen. Hyvä, Adam. Sori. Älä tee sitä! Älä tee! Anna anteeksi! Ei helvetti, kuka tällaisessa läävässä asuu? Okei, ihan rauhassa. Mä tulin vaan kysymään, että mistä täältä pääsee pois. Yeah.
mä sanon, mä ammun